Vittu. Vittu ku yllätti. Jospa se nyt siihen takertuu. Oho. Virkkee on. Pikku lirppihän tämä on. No niin. Saatana. No niin, teillä on actionia. Teillä kerennyt, kun rupaatellaan tässä kalakaverin kanssa, niin teillä on jo kiinni. Hyvä. Nyt on semmonen homma, että GoPro teki jumitempu. Jouduttiin ottamaan onneksi ollut varakamera mukaan. Varoitte prosessi sormista. Mikä se on sen tein? Ei minua ammu, mutta mulla on se uusin tullut kättenkin. Mm. Siellä tuas joku vitu sintti räpikäpi. Fish. Onko se iso? On. On vähän kuin 3 kiloa. Olisiko 3 kiloa? On, on. On tarvittain haavia tälle kaverille. Pitääkö haavit? Et hyppy. Katsotaan. Pistäpä sivuutta. On se. 2,5. 2,5. 3. 2,5. Täällä joku satana sintti tuossa on. No et. Ei se tämäkään mikään, kato ihan pieni. Hyvä koko. Sama koko. Tuo on tänne. Kytti voi. On. Eikä. Kiitos. On se perri. Tämä on ihan hyvä. Samoin. Pitkiä videoita, niin kato seuraava GoPro-pätkä, kun swipe, niin sitten nämä yhdistää. Kyllä, kyllä. Vähän perkele haaki, jo tällä venne on tällä. No niin, sinne mennä. Joku sanoi, et tehnyt vastaiksi. Voi vittu. On kyllä vittu, mikä haaki. Kyttässä. Sieltä on tulossa hauki. Missä sinä olet siellä? Siellähän se hauki. Tällä on se kyllä. Siinä on seuraava potilas. Mikä vittu täällä on kiinni? Tuonne hittasti ylös. Onko teillä kalaa? On. Kuha! On! Kuha, saatana! Kahtokki! Vittu, tää on komia kuha. Nyt se otti se kuha. Katokke. Voi vitsi. Jikil. Senttinen ja 1,5 kiloa. Tämän kuhan mitta.
tosiaan siihen punaiseen, punamusta jikiini. Siihen se kuha otti. Tuossa on kuha. Onpa pikkun. Se on alimitto. No kuha, etkö sinä pääse liikenteessä? Nyt! Tarttu! Joukolla on kalaa! Mitä iso se on? Olokka pojat, älkeepä päriskö siinä, kato kun minä kuvaan videota samaan. On tuo iso. Tuos on. Kyllä alkaa kuhaa peijasta. Nyt on koko, nyt on iso. Vittukka on iso. Ei vittu. Kohdukka. Vittu mikä kuha. Joo, mulla oli GoPro tuossa vähän liian yllällä. Alaiko nimittäin yllättäen tämä kuha syömään. Jikillä vaan koettelin tuossa, niin yllättä rupesi syömään. Ja siinä on nyt kuvat. Eli siinä 1,5 kiloinen oli, 2,1 kiloinen ja 900 rammanen. On nyt se pienin. Se pieni ei nyt näkynyt siinä, kun minä se oli siepetty. En minä muistanut tarkistoista, niin se oli siepetty liian ylös se GoPro. Mutta tämmöiset setit tällä kertaa. Ja jatketaan seuraavassa videossa.